Joo, hyvää tiistai. Tiistai-iltaa vaan. Taas tuli vähän mieleen tuosta Malmin lentoaseman jutusta, että onko nyt siellä saatana. Ja päättäjille niin saatana paskaa päässä. Mitä sitten tapahtuu, jos ei ole mitään varalaskupaikkaa? Eihän Helsingissä ole mitään varalaskupaikkaa, mihin voi laskea. Siis se on ihan käsittämätöntä. Ja missään kiitoratoja, eikä itse pysty laskemaan mihinkään Tuusulan tiedä eikä mihinkään. Se on ihan mahdotonta. Ja se ei ole niinku mitään mahdollisuuksia. Nyt saatana. Nehän on ihan saatana kusta päässä. Joku Purolan lentokenttä Loviisa. Sehän nyt saatana sinne, jos Vantaa yhtäkkiä ei olekaan toiminnassa. Sitä kun ei ikinä tiedä. Onko se niin saatanan tyhmiä, ettei ne taju, että eihän se ole saatana edes sata varmaa aina, että Vantaa olisi toiminnassa. Sitä laajennetaan ja muuta, niin ei se sitä tarkoita, että se olisi aina toiminnassa. Siellähän voi tulla joku semmoinen asia, että se ei ole toiminnassa. Ja siinähän ei ole lähellä mitään, mihin voi laskeutua. Ja nyt saatana mihinkään kehälle voi laskeutua, helvetti. Eikä Tuusulan tielle. Johan siinä on kone saatana paskana. Miljardien koneet menee saatana paskaksi. Ei ole kyllä mietitty ollenkaan tätä hommaa. Niin kämppiä. Ei jumakauta, oikeasti asuntoa. Sitten pelleillään, saatana ihmisten hengillä pelleillään. Joku korvaava, meinaanko ne rakentaa keskustaa jonkun lentokenttä tai kiitoradan? Mua olisi mielenkiintoista nähdä, että onko semmoinen suunnitelma tehty. Mä en ole ainakaan nähnyt missään semmosia papereita. Että olisi joku, että muuta kuin on puhuttu siitä Purolan lentokenttää, joku tuolla jossain helvetin pitkällä. Eihän siitä tule saatana mitään oikeasti, kun ei mitään varasuunnitelmaa. Tai sitten se on salainen. Se on toinen vaihtoehto, että sitä ei julkisteta kansalle. Se on niinku ihan sairasta puuhaa toi. Siis ihan järjetöntä hommaa tommonen. Mä en ymmärrä yhtään tota hommaa, että toi tollanen. Niinku kyllä pistää niin vihaks toi, joo Vantaa. Eihän se nyt Vantaa pääkenttä. Joo pääkenttä, mutta jos jotain tapahtuu, niinku muistetaan silloin. Oliko se 90- vai 80-luvulla, kun ATR tuli Malmin lentokentälle. Sieltä ohjattiin kotimaan liikenne, kun ei Vantaa ollut käytössä se osasto. Niin mitä sitten tapahtuu, jos siellä blokataan joku tommonen? Eihän nyt saatana voi mennä ulkomaan terminaalien putkista noin pikkukoneet. Ja jotkut yksityiskoneet muutenkaan. Siinä on kyllä taas ollut, niin kuin, ei ole yhtään mietitty. Ei voi käsittää. Siis se on ihan sairasta puuhaa. Mä en ymmärrä ollenkaan tota meininkiä. Tuohan on ihan sairasta toimintaa. Ja se, todella surkeeta vielä. Mä oon niin surullinen tosta hommasta, että niinku on noin päin persettä pelattu koko homma. Ei tossa ole mitään järkeä. Tuohan on ihan saatana sadistinen suunnitelma. Kyllä nyt varalentokenttä täytyy olla Herran Jumala. Niin on nykissä ja joka puolella. Kyllä silloin täytyy täälläkin olla saatana varalentokenttä. Ja se voi olla joku Lappeenrannan tai Tampereen kenttä. Sinne ei välttämättä löpö riitä, jos tulee semmonen tilanne. Mä vähän epäilen, että tommoista katastrofitilannetta ei ole mietitty. Muuta kuin siltä varalta vaan joo, ambulanssi toi ja palokunta. Se on silloin lohduton näky, kun sieltä tulee monta sataa ihmistä ketoo. Hei, siinä on mitään tehtävissä. Hei, niinku, ei, kyllä nyt hei, herätkää jo! Kannattaa tilaa Herätkää -lehti. Jos silläkään saa vielä herätystä. No saatana semmoista paskaa oikeesti. Siis ihan järjetöntä toimintaa, ettei niinku Malmin kenttä ajetaan alas. Ei voi käsittää, miten tyhmiä. Siis mitä tyhmiä tuolla ollaan tuolla eduskunnassa ja noin päättäjät. Onks niillä saatana sahajauhoa päässä? Ne perkele tajuta yksinkertaista asiaa, että älkää nyt saatana leikkikö niillä ihmishengillä, perkele.
Kyllä se täytyy olla se varalaskupaikka, mutta eihän Helsingissä ole mitään. Et sä voit tonne saatana Tuusulan välillä kehälle laskeutu. Siellä kulkee saatana tuhansia, satoja ja tuhansia autoja. Että sinne koneen ei pysty väistämään sinne kaiteiden ulkopuolelle. Se on todella pahaa jälkeä, jos niin käy. Se, niin kun, mä en voi käsittää edelleenkään tota. On niin sairasta touhua. Ei voi ymmärtää. Ei voi ymmärtää, miten on noin paljon saatana päässä vieraa, perkele. Siinä on taas otettu lahjusrahoja varmaan ja muuta. Ihan varmaan siellä on jaettu saatana semmosia salkkuja taas. Saattois parisataa donaa. Joo, kyllä, nimi alle, kyllä. Ei helvetti mitä touhua, tuon saatana. Tää on semmoista, tää on kuin Venäjällä saatana. Ei perkele, voi. Tää on saatana kuin Putinin touhua täällä, saatana. Ei perkele. Tää on semmoista meininkiä kyllä. Ei niinku tässä on niinku mitään järkeä tässä hommassa. Tää on ihan saatana. Ihan niinku hullua hommaa, niinku ihan hölmöläisten hommaa koko homma. Ne ei voi käsittää niinku miten ne on niinku niin aivopesty tai rahalla pelattu toi nimiä saadaan taakse. Sehän oli alun perin silloin joskus mä muistan, että kenttää ei hävitetä. Mutta yllätys, kun ne alkoi sitä puuhaamaan siellä suljettujen ovien takana. Ja sitten toi sen esille, sen asian, kun se oli pelattu ja lahjuksilla pelattu siellä. Niin sit se oli selvä peli, ei jumalauta. Siis se on ihan sairasta hommaa toi. Siis niinku, ei ole mietitty yhtään, ei ole mietitty. Ei hemmetti. Ei ole niinku mitään varakenttää eikä mitään. Ei ole edes tiedossa missään, että tehtäisiin tänne joku kenttä. Sinnekin saatana suolen rakentaminen. Sehän on saatana niin hölmöläisesti hommaa kuin olla ja voi. Eihän ne siitä välitä mitään, jos saatana seinät halkee ja ovet teemme kiinni ja rakennukset vähän liikkuu. Eihän ne saa sitä ikinä niin hyvin rakennettua sitä mestaa siellä. Että se ei niinku, sehän on saatana suota. Ja kaiken lisäksi ne oli vielä mennyt kaatamaan sieltä jotain metsiäkin, mitä ei saanut kaataa, missä oli liito-oravia tai jotain. Kyllä ne niinku tekee ihan niinku mitä niitä huvittaa, saatana. Ei toi niinku, no kunnon pelleilyä. Yleensä mä en kuumana käy, mutta nyt mä käyn kuumana. Koska tää on semmonen asia, mitä ei voi käsittää. Ei. Se on ihan sairasta hommaa. Se on ihan sairasta hommaa toi. Enkä mä ymmärrä, joo, nyt taas kun mä kattelin eilen uutisia, tää nyt ei liity tähän Malmin kenttään, mutta toi, että Venäjä lähettää taas saatana 10 saatana konetta sinne perkele, kun ne yrittää vallata sitä. Kyllä se on niin saatanan kierro se Venäjän homma. Siellä levitellään käsiä, sanotaan, että ei mitään saatana. Ensin niiltä viedään saatana sotalaivat ja nyt sinne lähetetään saatana 10 konetta lisää, että saadaan kaikki maat haltuun. Kyllä se on niin saatanan kierro hommaa. Kyllä se on yksi perkele, ettei sitä Venäjääkään saada kuriin, saatana. Sitten niinku syytellään koko aika niitä Ukrainaa, niitä vaikka saatana venäläiset siellä yrittää maita viedä niiltä. Niin sit syytetään mukaan, niin sehän on ihan paskapuhetta. Se on ihan saatana paskaa. Mut kyllä se on, mä sanon, kun jenkit lähtee liikkeelle. Ne kun lähtee isolla kapasiteetilla sieltä, niin kyllä viedään veli venäläistä viedään. Se on ihan varma. Et niitä ei kyllä paljon kannata pelleillä oikeesti tuossa hommassa.
ei niillä ole mitään jakoa. Jos USA siellä tärähtää suuttuu, niin ne kyllä lähtee. Ne vähän aikaa kattelee tota leikkimistä, mutta sitten kun ne lähtee, niin ne lähtee niin kovalla volyymilla, että siinä on saatana, siinä mennään kyykkyyn. Se on niinku ihan älytöntä tuo pelaaminen tuolla. Ihan käsittämätöntä niinku. Venäjäkään ei tarvi yhtään mitään maita enää, sillä on ihan tarpeeksi maita. Suomelta on Karjalat viety ja muuta. Ja sitten jo Suomen ilmatilaa loukataan koko aika. Sekin on semmoista saatana. Sitten ne leikkii kaikkien muidenkin maiden kanssa, ne yrittää siellä hiilostaa jengi, että jengi aloittaa sen sodan, ettei ne saa syytä siitä, vaikka ne on itse päälle päsmärinä. Kyllä se maailman tilanne on todella huolestuttava, ja se johtuu ihan Venäjästä. Ja sitten toinen on tietysti Korea, mutta se on nyt niin kaukana, ja Koreasta nyt ei taida meille olla uhkaa, mutta Venäjästä on uhka. Venäjä on kyllä todellinen uhka, vaikka siellä muuta väitetään. Mä en luota venäläisiin yhtään. Varsinkaan siihen, no normaali kansa on ihan eri juttu, eihän ne pysty mitään, kun siellä on tää kova hallitus ja muuta. Niin, kyllä nekin saa siitä osansa kuulla. Sitäkään mä en käsitä, että Hodorkovskit ja kaikki, saatana otettiin, vittu kaverit otettiin kaikki pois ja putkaa. Sen takia, kun sillä oli enemmän kuin Putinilla. Sehän on ihan saatana, sehän on oikeesti ihan, ja sitten tapattaa kaikkia toimittajia, tappaa ja muuta. Sehän on ihan saatana diktatuurihomma. Ei jumalauta. Sekin on semmonen asia, että ei perkele. Pikkuhiljaa alkaa ottaa päähän toi homma. Kyllä maailman tilanne huolestuttaa, ja se huolestuttaa nimenomaan Venäjän takia. Se on se kyllä, että ei tää muut niinku aiheuta mitään hallaa. Venäjä on se, mikä tekee sitä. Jatkuvasti ilmatilaloukkauksia ja kaikkea muuta ne kyllä häärii koko aika. Sit ihmetellään, kun Trumpikin peruu tapaamisia ja muuta. Se Putin häärii siellä. Sen takia niitä ei mitään tapahdukaan, kun se heiluu tuolla saatana Ukrainassa. Sen takiahan se sitten ihmettelee ja levittelee käsiä. Ei kannata yhtään levitellä käsiä. Kyllä se on niinku, se on kyllä semmoista saatanan touhua. Mutta joo. Tulihan tässä taas vähän asiaa ja vähän avauduttua. Tiistai-illan avaus. Kyllä. Pitäisi ehkä vähän useamminkin avautua, niin vähän helpottaisi. Kun ei viitti, kun on niin rauhallinen luonne, niin ei viitti avautua. Mutta se on kyllä niin kuin, se on niin huolestuttavaa toi homma, että ihan järkyttävä homma, joo. No ei sille voi mitään. Mitä on, ja sen kanssa tultava toimeen. Täytyy vaan toivoa, ettei ala rähinät. Mutta kyllähän tätä videona nimeksi tulee varmaan kyllä toi, että Venäjä on uhka Euroopalle. Se on ihan varma. Ja mä toivon, että mahdollisimman moni katsoo. Ja on varmasti samaa mieltä ja voi kommentoida sinne asiaa. Vaikka tää nyt koskikin Malmin lentokenttää tää homma. Ja sitä, koska kun tota varakenttää ei oo mietitty ja se ei todellakaan, niin semmoista suunnitelmaa hae mun käsittääkseni saisi olla edes. Sehän on rikos. Kyllä se pitäisi se varakenttä olla. Ei täällä pysty laskeutumaan mihinkään. Täällä on ensinnäkin Vantaallakin, niin kaikki pellothan on rakennettu täyteen nykyään. Niissä on jotain semmoista rakennusta, teollisuushallitaalta, niin eihän tänne voi saatana laskeutua mihinkään. Se on niinku ihan saatana sairasta. Siinä on yhtä ajateltu sitä. Vaikka se nyt kuinka iso olisi se Vantaa, niin ei välttämättä kiitoradat riitä, jos tulee joku kriisitilanne.
Ja sieltä niitä ei voi ohjata, se löpö loppuu, niin sä et ohjaile niitä paljon tonne Tampereelle tai mihinkään. Se on ihan paska homma, se on ihan paska puhetta. Siinä voi joskus oikeesti sitä ottaa semmonen huomio, että se pitää olla tuota Vantaan kenttää, niin se pitää olla ihan kilometrin kahden, korkeintaan 10 kilometrin säteellä, eikä mitään 100 kilometriä. Siinä kerkii tapahtuu jo niin paljon, että siitä tulee romua kyllä todella pahasti. Mua niin vituttaa toi koko asia suoraan sanottuna. Pistää vihaks kyllä. Mutta joo, mä alan nyt tulemaan pelipaikoilleni. Oli mukavaa taas ja on se mukavaa, että ihmiset kumminkin kattelee näitä videoita. Kyllä se aina lämmittää mieltä, kun niitä kumminkin joku kattoo. Niin tietää ainakin, että siellä joku muukin on kuulolla, ettei yksin tarvi näiden asioiden kanssa painia. Mutta se on, mä nyt jatkan tätä tiistai-iltaa. Mukavaa, että olitte mukana näihin kuviin ja tunneihin.